Venäjän johdolla on viime aikoina pitänyt kiirettä. Provinsseille on pitänyt vakuuttaa, että juuri nykyinen johto saa maassa jotakin aikaan. Yli 30 vuotta rakenteilla ollut lähes 1000 kilometrin yhteys Baikalin Amurin radalta Jakutian keskivaiheelle on vihdoin valmistunut. Viimeistä yli 400 kilometrin osuutta rakennettiin 7 vuotta. Самое трудное было это отработать с большой тщательностью те решения, которые были приняты в части сохранения вечными злоты в основании. 80 000 miestä on rakentanut rataa oloissa, joissa lämpötilan vaihteluväli on 100 astetta. Ну, холодно, летом жарко, только осенью хорошо. Jakutian pinta-ala on viidennes koko Venäjästä. Silti sen kuljetukset ovat olleet tähän asti lentokoneiden ja jokilaivojen varassa. Rautatien odotetaan parantavan tilannetta olennaisesti, mutta ei ainakaan ihan heti, sillä jo avatuksi julistettu rata on pahasti kesken. Pahinta on se, ettei rata vielä johda minnekään. Radan ja alueen pääkaupungin välillä on leveä joki. Näin vaalien alla on ollut helppo luvata, että tämän Lenajoen yli juuri tälle kohdalle rakennetaan 3,5 kilometrin pituinen silta. Näin siitä huolimatta, että rakentaminen on jo monissa suunnitelmissa todettu mahdottomaksi. Silta maksaisi yli 1 miljardi euroa, kun koko juuri valmistunut rataosuus vain alle 1 miljardin. Вечные мерзлоты крайнего севера, морозов, все прочее, стихию самой реки Лена. Вот и потом определят мост или туннель. Mutta presidentin lupaus voi täällä jopa ratkaista parlamenttivaalien tuloksen maan valtapuolueen hyväksi, sillä muutakin on tulossa. Maan johtolupa myös jatkaa rautatietä itään Magadaniin ja aina Alaskaan asti.